alkaa viulukonsertti, jossa soitamme pelkkää jatsia. No, nyt on kyllä niin, että jats kaipaa jonkinlaista rytmiryhmää. Totta, se on totta. Miten, kävisikö kuule konkarumput? Minä olen aikamoinen mestari soittelemaan justiin konkarumpuja. Joo, käy ihan hyvin. Entäs sopiko huuliharppu? No jatsiin, se on ihan mainio. No sitten ei kun soittamaan. Ai, voi hitsin pippurit. Yksi juttu. No mikä? No eihän meillä ole konkarumpuja. No ei se nyt siihenkaan. Ne ostetaan. Paljonko ne maksaa? No, hyvät kongarummut maksaa noin 6000 markkaa. 6000 markkaa! Ja sinä aiot ostaa semmoset? No hukkaahan ne kalliit pääsyliputkin menis, kun orkesteri edes soitti. Nyt minun kyllä täytyy sanoa, että tässä ei ole mitään järkeä. Ei minkäänlaista järkeä. Nuoruudessa Hugo oli niin pihiä, että meidän perhe eli melkein kurjuudessa. Vanhoja vaatteita vaan ostettiin kirpputorilta ja elettiin puolittain nälässä. Ainoa asia, mitä meillä oli riittävästi meidän perheessä, oli rahaa, ja sitä olikin sitten vaikka kuinka paljon. No, anteeksi nyt vaan, mä en ymmärrä nyt yhtään mitään. Siis jos rahaa kerran oli, niin miksi sitten kurjuudessa elää? No sitä säästettiin. Hugolla oli semmoinen periaate, että mitään semmoista ei hankita, mitä välttämättä tarvitaan. Vain semmoista hankitaan, mitä ilman ei yksinkertaisesti tulla toimeen. Just niin. Ja kannatti säästää. Nyt rahaa on! Ja jos tekee mieli ostaa vaikka kongarumut, niin ne ostetaan. Menkää ostamaan vaan. Joo. Rupeekin tässä jo frakki painaa ja hikeä pukkaa päähän. No niin, ja naiset vois keittää vaikka kahvia lopultakin. Ja me voidaan tämän neidin kanssa sitten keskustella sillä aikaa vaikka Beethovenista. No sehän sopii. Hän onkin minun suosikkisäveltäjä. No ei, kun me lähdetään ostoksille. No niin, kun me lähdetään ostoksille. Menkää ostoksille. Joo, mahtuuko tästä? Joo, mennään Anteeksi, saisko se luottokortin? Luottokortti? Niin. Ai niin, tossa on firman kortti, kun eihän me yksityiskortilla. Sinne vaan. 1, 2, 3, 5. Anteeksi, nyt minun on ihan pakko lähteä. Ei missään tapauksessa vielä. Minä haluan kuulla viulusoittoa flyykelisäästykselle. Uuno, mene ostamaan tänne flyykeli ja osta niin iso kun on vaan myytävissä ja kontrapassa ja urut varmuuden vuoksi. Ja nyt minä maksan. Nyt ei pihistä. Ollaan menossa jo. Anteeksi, mutta minulla on todella kiire. Ei se mitenkään sovi, kun tänne tulee urut ja kontrapassoja ja flyykeli ja sillä lailla. Ja minä hankin soittajat. No palataan asiaan myöhemmin. Mutta minun on pakko mennä. Näkemiin. Näkemiin. No niin. Nyt meillä on hommattuna sitten urut, flyykeli ja kontrapassi. Niin, ja nyt on varmaan Tuura tyytyväinen soittimien laatuun. Mutta enpä ole ikinä nähnyt noin kalliita urkuja. No ne olikin Tuomiokirkon uudet urut. No mitenhän ne meille Tuomiokirkon urut myy? No eikö se kuulu? Se kauppias sanoi, että nämä on tilattu niinku Tuomiokirkkoa varten, mutta että jos te nyt välttämättä tahtotte ne ostaa, niin hän tilaa sitten Tuomiokirkkoa varten uudet urut. Niin, ja sinä sitten ostit ne.
En minä ostanut, kun sinä ostit. Miten minä? No sinähän sanoit sille kauppialle, että totta kai. No ei, kun minähän sanoin vaan, että totta kai ne tilaa uudet, jos menee ostetaan. Eihän minä ollut niitä edes ostamassa. Voi Jukra, nyt tästä tuli kauheen väärin käsitys. Ja nyt täytyy perua koko kauppa. No ei sitä Hilkeä enää peru. Ei Hilkeä. Ja sitä paitsi Tuurahan sanoi, että nyt ei pihistellä. No niinpä sanoo. Mutta eihän sinne asuntoon sovi muuta kuin ne urut. No sehän on enempi niinku maksajaongelma. Meitähän käskettiin vaan ostamaan. No niinpä se onkin. Sinä se osaat Uuno suhtautua tähän elämään niin valoisasti. Niin osaa. Tähän luonteeni valosaan piirteeseen on tää toistaiseksi ensimmäinen vaimoni justiin täysin hurmaantunut. No sitä ei kyllä paljon huomaa. Vai niin, eikö huomaa? Minun mielestäni se tämä tyytyväisyys loistaa hänen kasvoltaan siis ihan kaiken aikaa. Kuule, valitsepas joku sopiva kahvila, mikä tarjoaisi meille nyt ilmaiset kahvit ja pullat. Että tarjoisi ilmaiset kahvit? Niin. Kato, mulla on tiiliskivi mukana. Tiiliskivi? Niin. No miten sä luulet, että ne tuolla tarjoisi meille ilmaiset kahvit ja pullat? Jaa, se onkin vaatinut kyllä aika lailla ajatustyötä. No, valitaan nyt sopiva kahvila. Tuonne päin saako pyytää? Päivää. Päivää. Asuukos täällä vuoristoneuvos Tuura? Kyllä asuu. Isä! Isä, tule tänne! No, Päivää. mitä nyt? Päivä. Valis teille tuolla tavaraa. Siis tavaraa. Niin. Eihän teillä mitään tavaraa. No ei ne nyt ihan käsiin mahdu, mutta ulkona on 2 täyttä rekkakuormaa. Että 2 täyttä rekkakuormaa. Kyllä. Siis mitä tavaraa? No, siinä on lähetyslista. Ensinnäkin on flyykeli, kontrabassa ja se mikä tässä nyt eniten tilaa vie, niin on Vaasan uuden tuomiokirkon urut. Mutta eihän tää mikään Vaasan tuomiokirkko ole. No ei oo niin, mutta ei ne ole ne urutkaan enää Vaasan tuomiokirkon, vaan ne on teitä. Te olette tilannut sellaista. En varmasti ole tilannut. Niin, sellaista se on. Shoppailu. Sitä tulee vaan lähdettyä kaupungille mukamas kävelemään ja katselemaan vaan näyteikkunoita, mutta sitten tuleekin mentyä kauppaa ja hankittua sellaista, mitä ei edes tarvitse. Semmoista se shoppailu on. Teillekin kävi varmasti ihan samalla lailla. Lähdettiin vaan kaupungille vähän niin kuin vaan shoppailemaan, mutta sitten tulikin hankittua Vaasan tuomiokirkon urut. Ja nyt keljuttaa vai? Kyllä varmasti keljuttaa. Niin. Ensinnäkään, kun minä en ole tilannut urkuja. No just! Noin se mullekin aina käy. Sitä tulee vaan lähdettyä kaupungille kävelemään ja sitten tulee kuitenkin mentyä kauppaan ja hankittua sellaista tavaraa, mitä ei edes tiedä hankkinansa ennen kuin tavara tulee kotiin. Noin se käy just tolla lailla. Täytyy sanoa, että te olette kyllä nyt tehnyt shoppailun maailmanennätyksen. Vaasan tuomiokirkon urut eikä edes tiedä tilanneensa. Tämä ei ole, kuulkaa, mikään naurun asia. No ei varmasti ole, varsinkin kun se tilauksen hinta on 760 000. Se 760 000. Kyllä. Mikäs se noin paljon on? Matka maasta kuuhun kilometreissä vai? Menopaluu. Toi kahvila näyttää aika sopivalta. Aha. Mutta kuule, kerro nyt, missä se sitä tiiliskiveä oikein kannattaa. No täällä, kato, housun kauluksen ja paitan välissä. Kyllä se sinne hyvin mahtuu, kun pikkusen tunkee. Niin, mutta eikö se ole aika hankala? Se on hirveän hankala. Mutta siellähän ne piti lännenmiehet aikoinaan pistooliakin. Niin. Ja kyllähän sitä pikkusen kärsii, kun tietää, että tiiliskivellä saa ilmaiset kahvit ja pullat. Niin, mutta minä en kyllä nyt oikein ymmärrä, että mitenkään. No kato, ystäväiseni, kun sinä et niinku pohti tämmöisiä juttuja tarpeeksi. Niitä pitää pohtiskella ja mietiskellä ja niihin pitää paneutua. No, mutta kerro nyt mitenkään. No, sinä nyt otat vaan tämän tiiliskiven ja menet tuonne kahvilaan sisään ja laitat sen lattialle, keskelle lattia, ihan siihen kahvipöytän ääreen. Niin minä hoidan niin. sitten loput. Ja sinäkö tuut sitten perässä? Niin, mutta anna mulle ensin ne rahat. No, tässä. No, 800 markkaa. niin, ota sitä kuulua, että rahaa tulee rahan luokse. No, onpa kyllä, joo. No niin, ei muuta kuin ota tiiliskiven ja
Hommiin. Jaha. Saisiko 6 kuppia kahvia ja 6 munkkia? Johtaa turhapuro maksaa. Vai maksaa? Ensinnäkään sillä ei ole penniäkään rahaa ja velaksi sille ei myy. No, mut kyllä sillä oli äsken kädessä iso tukku seteleitä. Päivää. Täältä sitten tullaan käteessä 900 markkaa. Kauheeta, miten se kaatuu. Hyvänen aika, sattuko? Ei pahemmin, mutta mihin ihmeeseen minä oikein kampastuin? Mitä? Tossahan on tiiliskivi lattia. No onpas ihmeellinen paikka Tiiliskivellä. No on todella, nyt en kyllä ymmärrä yhtään. Niin, ja kaikki setelit. 900 markkaa on hujaa haja pitkin lattiaa. Kaikki 900 markkaa hujaa hajaa. Kukaan ei poistu ennen kuin kaikki 900 löytyy. Että siis pitää kaatua tiiliskiveen keskellä lattia. Ja kaikki rahat on, kaikki 900 pitkin ravintolaa. Eihän tässä ole kuin 800 markkaa. Niin. 100 ne on vielä jossakin. No ei sitä missään näy. Eikä mä kyllä ymmärrä, mitä tuo tiiliskivi tekee keskellä lattiaa. Ehkäpä se on joku ravintolan erikoisuus. Ettei sitä 900 nyt vaan olisi kukaan vienyt mennessä. Niin. No eihän sitä kukaan ole voinut viedä, kun ei tässä ketään ole ollut. No, mut ei sitä vaan näy missään. Ehkä se on piilossa jossain, eiköhän se löydy, kun siivotaan. Niin, varmasti. Mutta kun kerran tuollainen ihmeellinen tiiliskivi on lattialla, niin eiköhän talo tarjoa kahvit ja munkit. Ei missään tapauksessa. Eihän nyt semmoista tarvitse. Kyllä, ilman muuta. Olihan se niin, että 6 kuppia kahvia ja 6 munkkia. Oli. Joo. Ja antaa kuulkaa sen satasen kanssa olla ihan sujutuvaa. Tätä rahaa kun on kotona enämpikin. Kyllä on hirveetä. Tää on ihan käsittämätöntä. Sinä poikasi ostat siinä 760 000 urut. Siitä vaan. En minä mitään siitä vaan niitä ostanut. Sitä paitsi Uunhan ne urut osti. Niin, kun sinä käskit. Sanoit, että osta urut, ei ole rahasta kiinni. Niin? Minä sanon vaan, että sitä ne naiset teettää. Mitkä naiset? Minulle vaan tuli yhtäkkiä niin valtava halu kuulla viulumusiikkia urkujen säestyksellä. Ja sitä paitsi, kuten sinä niin sattuvasti äsken sanoit, että onneksi tuli nuorena pihistettyä sen verran, että nyt on varaa ostaa urut, jos sattuu mieli tekemään. Sä oot kohta parempi selittäjä kuin Uuno. On tässä omat hauskatkin puolessa. Minä en kyllä näe tässä yhtään hauskaa puolta. Enkä minä. No on tässä ainakin se hauska puoli, että mahtaa ne siellä yhtiön pääkonttorissa hämmästellä, kun miehet rupeaa kantamaan urkuja sisään. No kyllä varmasti. Minun täytyy kyllä sanoa, että yksi hämmästyminen on tosi pieni ilo näin suurta rahasummaa vastaan. Ja toinen ilo on se, että ei ole semmosia urkuja muilla. Minun firma on takulla ainoa maailmassa, missä yhtiön pääkonttori aulassa seistä jököttää Vaasan tuomiokirkon urut. Varmasti kuule on ainoa ja ainoaksi muuten jää. Ja ajatelkaa, miten mahtavat äänet semmoisessa 10 metriä korkeassa urkupillessä on. Niillä kun täysillä töräyttää, niin ei sen kummempia radiomainontoja tarvita. Ja koko Helsinki kuulee, että vuoristoneuvos Stuuran firmassa soitetaan urkuja. Ja kun aukastaa ikkunat kaikki auki, niin kuuluu Kehä kolmoselle. Kyllä minun täytyy sanoa, että komissaario Hurjanpää oli oikeassa. Isä on siis täyssekapolla. Niidenhän piti lähettää sieltä poliisilaitokselta psykiatri päivittäin antamaan kotihoitoa. Mutta missä se oikein viipyy? Ei ole missään näkynyt. Mitä? Missä urut on? Että sä ilkeet vielä kysyä, missä ne on senkin ääliö. No totta kai minä kysyn, kun tilasin ne pikatoimituksella. Ja jos joskus tulee tehtyä hyviä kauppoja, niin nyt tuli. Ne urut olisi maksanut pitkälti 2 miljoonaa, mutta minä poika sain ne 760 000, kun sanoin, että käteisellä maksetaan. Mitä?
Saitko niin suuren alennuksen? Sai se. Ja kyllä Uuno tinki. Kyllä. Se oli sitten hyvä kauppa. Mitäs meillä sanon naiset? Aina pitää ostaa, kun saa alennuksen. Oi itku tätä ääliä porukkaa. Mutta asiasta ensimmäiseen. Kun teillä nyt näyttää olevan vielä juhlapuvut päällä, niin Kaala-illan ohjelmisto ei muuta kuin jatkuu. Ja seuraavana meillä on ohjelmistossa juhlaateria. Kun ei ole juhlaateria. Eikä tule. Me ei laiteta suupalaakaan näihin juhliin. Tuliko selväksi? Anteeksi, nyt en varmaan ymmärtänyt. Me ei laiteta suupalaakaan näihin juhliin. Siis, voitko toistaa vielä hitaasti, ettei vaan jää mitään väärinkäsityksiä? Keittiön henkilökunta on lakossa. It's finito. Ei tule suupalaakaan niin, että menikö se nyt kaaliin. Senkin nuija. No sillä tavalla. Näin ne asiat selviävät mukavasti keskustelemalla. Ilman tuota äskeistä hyvin artikuloitua repliikkiä joku epätietoinen olisi saattanut tästä seuraavasta epähuomiossa istattaa pöytää otottelemaan jotain pientä purtavaa. Mitäs juhlien ohjelmalehtinen sanoo tässä tilanteessa? Jaa, hetkinen. Se sanoo, että mikäli keittiön henkilökunta ryhtyy lakkoon, otetaan käyttöön suunnitelma B/3. Aivan, sillä lailla minä muistelin sen olevankin. No niin, nyt te sitten seuraa varsinainen yllätysateria. Niin, saanko pyytää tänne vuoristoneuvos Tuura tänne pöytään kunnia paikalle? Ollaanpa hyvä. No, mitäs pelleilyä tämä nyt taas on? Tyhjä pöytä. No totta kai se on tyhjä. Jos siinä olisi vaikka paperinukkeja tai nallekarhuja, niin ruoka ei mahtuisi. Niin, kuten sanottu, nyt seuraa ohjelmassa täydellinen yllätysateria, niin että istutaanpa pöytään. No pöytään voidaan kyllä istua, mutta se minä vaan sanon, että siis minkäänlaisilla jutuilla äiti ja minä ei tuoda muruakaan tähän pöytään. No. Siis siihen retkuun ei mennä. No niin, täydellisen yllätysaterian pöytään ilmestyminen on hetken hurmio. No niin, ja nyt sanot vaan puhelimeen, että täällä rouva Turhapuro, tinkeliton. Että mitä? Että mitä? Sanot vaan puhelimeen, että täällä rouva Turhapuro, tinkeliton. Miksi mun pitäisi sanoa puhelimeen jotain noin älytöntä? No sano nyt, kun Uuno pyytää. Eihän se ole niin iso vaiva ole. Minulla on semmoinen tunne, että pitäisi jättää sanomatta. No eihän tää nyt hyvänen aika mikään tunnekysymys ole. Ja sitä paitsi, jos minä nauhoittaisin mankkanauhurilla koko päivän rouva puheet, niin tää lause ei millään tavalla erottuisi porukasta. Täällä rouva Turhapuro, dingelidong. No niin. No mitä nyt? 5, 4, 3, 2, 1, zero. Täsmälleen aikataulussa. No tervetuloa vaan. Täällä onkin kaikki valmiina yllätystä varten. Hyvänen aika. En olisi ikinä uskonut, että tänne tämmönen yllätysateria tulee. No siihenhän tämä ensimmäinen vaimoni justiin seurusteluaikoina ihastui ja hurmaantui niin hirveästi, kun minä olen kuulemma niin täynnä semmoista kaikkea yllätystä joka hetki. Kyllä täytyy sanoa, että tuo Uuno osaa juhlia järjestää. Just kun oli semmoinen kauhea nälkä, niin 5 sekunnissa tulla tupsattaa eteen tämmönen loistava yllätysateria. Pöytähän tulee vaikka mitä. No ihan vaan nyt semmoista, mitä länsimaista löytyy. No niin, että eiköhän aleta aterille. Kiitos mielellään. Kiitos, kiitos.
että kyllä pitää kerta kaikkialla herkullista ja on riittävästi. Mitä sinä siellä jääkaapilla teet? No ihan tässä vaan katselen jotain pientä välipalaa. Ettekö välipalaa? Niin, rupes tuossa kesken syönti sen verran hiukomaan, että ajattelin, että pieni välipala saattaisi olla paikallaan. Ettekö kesken syönnin hiukomaan? Niin. No mistä se hiukominen tietää, olenko minä syömässä vai en? Ei sillä ole silmiä. Kun se rupee hiukomaan, niin se rupee. Niin, mutta täällähän on pöytä täynnä. Mitä erilaisempaa ruokaa? Voi noita naisia. Siis nälkä ja hiukominen on kaksi ihan eri asiaa. Miten niin eri asiaa? No nälkä lähtee syömällä riittävästi, mutta kun rupee hiukomaan, niin siihen tarvitaan pientä välipalaa. Siis kuuletteko te, mitä tuo ääliö selittää? Kuullaan. Ja se on nimenomaan ravintofysiologinen totuus. Siis eihän hiukomiseen kannata käyttää kallista ruokaa, vaan hiukominen lähtee pienellä välipalalla. Onko siellä muuten mitään herkkua? No kuulepa ystäväsi, niin tässä olisi esimerkiksi makkarata ja sitten täällä olisi läskiä. Siis kyllä miehet on idiootteja. Ensin lähti yksi ja heti perään toinen. Ja nyt lähti kolmas. Minusta tuntuu, että tuossa Uunon puheessa on jotain järkeikin. Sinä, Hugo, et lähde kyllä mihinkään kesken syömisen. Minullakin on sellainen tunne, että sitä kaipaisi niin kuin jotakin pientä. Miehethän voi olla tässä suhteessa ihan erilaisia kuin naiset. No ihan erilaisia. Niin. Johan sen näkee naamasta. Vuoristoneuvos on hyvä ja ottaa siitä ja maistaa lenkkimakkaraa. Ja jos se maistuu hyvältä, niin se onkin vaan semmoista hiukomista eikä mitään kunnon nälkää. Ai hemmetti, kun on hyvä. Tällainen pieni välipala kesken syömisen, niin se antaa tähän ruokailuun ihan niin kuin uusia ulottuvuuksia. Niin, näin sitä oppii uutta aina tästä ravintofysiologiasta. Jos minä saan tässä vaiheessa mainita, niin minun mielestä naisilla ja miehillä pitäisi olla ihan eri keittokirja. Se on totta. Sitä kun mies tulee illalla työstä kotiinsa väsyneenä ja nälkäisenä ja saa eteensä jotakin terveellistä niin kuin lanttua ja selleriä, niin ai että se pistää vihaksi. Niin, ja sitten jos vähäkään moittii ruuasta, niin eukko alkaa heti mätkättää, että tästä lähtien meillä syödäänkin vaan terveellistä. Ja mikään ei ole niin hirveätä kuin kaikki terveellinen. Niin, ei minunkaan maha kestä mitään terveellistä. Minä en tiedä, kestääkö minun maha, kun minä en ole koskaan maistanut mitään terveellistä. Minä puklaan heti. Niin, ja toisaalta perheonnen kannalta kaikki terveellinen onkin hirveän epäterveellistä. Ai, miten niin? No mitä tekee kuuliainen perheenisä? Tulee kotiin, annetaan lanttua ja persilja muhennosta. Ja sitten pitää yrittää vielä syömisen jälkeen näyttää niin kuin kylläseltä. Ja sitten on pakko livahtaa salaa, kun eukolta silmä välttää, niin ravintolaan. Ottaa siellä pari pihviä. Ja siinä menee ihan vahingossa 4-5 olutta. Ja mikäs sitten? Tullaan kennissä kotiin ja tragedia on valmis. Näinhän se tietysti on. Ettäkö, jos miehet ryyppää, niin se on naisten syy. No nythän sinä, isä, puhut ihan mahdottomia. Kyllä äkkiä seura tekee kaltaisekseen. No siinä se on paraskin selittäjä. Maistapa tuosta vähän, niin tiedät mikä ero on nälällä ja hiukomisella. Kyllä täytyy sanoa, että välipala maistuu. Mahasta lähti semmoinen ontto tunne. Jäljelle jäi pelkkä nälkä. Nyt on sitten helppo jatkaa syömistä, kun ei tarvitse sillä lailla hotkia. Just, nyt tuli asiaan. Se hotkiminen on syömisessä just kaikkein pahin juttu. Niin on. Ja se on todettu ihan tieteellisesti, että ruoka ei sula kunnolla, jos ei sitä pureskele hitaasti ja kunnolla. Ja sitten se välipala, se niinku rauhoittaa nälkää, ettei tarvitse sillä tavalla hotkia. Kyllä se on mukava, että tälläkin iällä vielä oppii jotakin uutta. Kyllä se äiti niin on, että se poliisilaitoksen psykiatri on saatava tänne ja äkkiä. Isähän sekoo enemmän ja enemmän. Ja sen sekoamisen huomaa siitä, että se alkaa olla Uunon kanssa samaa mieltä. Kyllä minun täytyy myöntää, että minuakin alkaa huolestuttaa jo aika lailla. Kyllä täytyy sanoa, että ruoka maistuu. Tuo makkara toimi semmoisena niin kuin aperitiivinä. Psykiatri kiellon uppo. No mitä kuuluu? No suoraan sanoen ei kyllä mitään erityisen hyvää. Kuinka niin? Minun on nyt päästävä psykiatrin vastaanotolle. Että kuinka? Minun on nyt päästävä psykiatrin vastaanotolle ja mitä pikemmin sen parempi. Kuka nyt
Nyt minä en ymmärrä ollenkaan. Istukaa, olkaa hyvä. Kiitos. Tehän olette itse psykiatri. Kyllä, mutta kyllä se näköjään psykiatrin omakin pää voi ruveta pehmenemään. Silloin on päästävä hoitoon. Alkaa niin kuin kupolissa heittää. Niin. No mistähän semmoinen saattaa johtua? No siihen on ihan selvä syy. Minä kävin juuri ensimmäistä kertaa kotikäynnillä sen Hugo Tuuran luona. No niin. Selvä. Nyt minä ymmärrän kaiken. 3 poliisia otti jo hänen takiaan lopputilin. Ja vähältä piti, että minäkin tempassut häntä kuonoon, kun hän siinä selitti ja selitti. No siitä saa potkut. Niin saa. Ja sehän minua juuri harmittaakin. Miksi minä viime vuonna muuttanut Rovaniemelle, kun tarjosivat sieltä hommia. Olisi jäänyt tämä Tuura-katastrofikin kokematta. No, maistuiko? Kiitos, oikein herkullista. Joo, oli hyvin herkullista. Kiitos, kiitos. Ja seuraavan kerran, kun järjestätte juhlat, soitatte vaan meidän pitopalvelumme. Meidän ruokammehan ovat niin herkullisia ja nopea toimitus. Ei, mutta seuraavan kerran, kun tuotte kinkkua, niin ei mielellään kuorittaisi sitä läskeä siitä pois, kun tässä talossa maksetaan vaan niinku kalorioista eikä pakkauksesta. Ai, että rasva niinku mukana. No hyvin mielellään, kiitos. No katsokas, meillä on se rasva hinnassa. On sen verran rasvaset hinnat, että ihan köyhä ei meidän firman palveluja voi käyttääkään. Tosiaankin maksamisesta puheen ollen. Olisi kiva tietää, kuka tämän aterian maksaa. No, kyllä kai nyt rouva sen tietää. Miten niin minun pitäisi tietää se? No, ettekö sitä ole rouva Turhapuro? No, palataanpas tähän asiaan myöhemmin. Että tosiaan paljon kiitoksia käynnistä ja näkemiin. Ja tämä asia selvitetään nyt just siis mitenkä minun mukaan pitäisi tietää tämän laskun maksaja. Hyvänen aika, onko kello jo näin paljon? Nyt tuli kiire, näkemiin. Uno! Heti takaisin! Uno! Uno!